Sehän on tyhjä. Ei hemmetti. Mitä sä oot tehnyt rahoille? No kuule, piilotin kenkää. Tuli toi mullekin aikamoisen yllätyksenä. Ja mä en liity tähän juttuun millään tavalla. Ei se ryöstösaalis itsestäänkään katoa. Sulla on molemmat avaimet. Eli sä olet ainoa, joka on voinut päästä tallelokerolle. Jos mä olisin käynyt tyhjentää tämän lokeron, niin mitä mä tekisin täällä taas? Ja sitä paitsi, mitä tää edes liittyy teihin? Ne rahat on todistusaineistoa. Ne kuuluu poliisille. Ja sinun mä ottaisin vähän yhteistyökykyisemmän asenteen, mikäli sä et halua saman tien putkaa. Tää sun älytön touhu saa luvan loppuun. Otapa kuule rätti käteen ennen kuin mä oikeesti suutun. Ihan osuva. Mut valitettavasti mä en voi ottaa kunniaa. Sun maine on näköjään levinnyt. Luuletko sä, että mä hetkeäkään uskoisin, että sä et ois muka tehnyt tota? Mulla on ihan sama, mitä sä uskot. Sä et oo kuule menossa yhtään minnekään. Päästä irti, mä oon tehnyt mitään! Mitä sä kehtaat valehdella? Miten Janne on voinut haksahtaa tollaseen inhottavaan lehmään? Mitä tollaseen katkeraavan pikkupissi? Mikä kissatappelu täällä oikein on? Sun hoitos kävi mun käsiksi. Vai minä vai? Toi Iida on lapsellinen. Rauhoitu nyt, teillä on yleisöä. Tää ei jää tähän. Isä kertoi mulle ja mun siskolle, että meidän äiti on kuoleman sairas. Vaikka todellisuudessa sitä ei vaivaa yhtään mikään. Se oli kaikki vaan juonta saada mut palaamaan tänne. Johanneksella on myös tapana sulkea meidät tulikuumaan pannuhuoneeseen. Minun tyttäreni Ritva on hylännyt Herran ja valinnut paholaisen tien. Ja nyt itse saatana puhuu hänessä. Pääse irti! Ritva saa maksaa siitä, että hän käänsi selkänsä isälleen ja kaikki valtiolle. Päästä irti! Älä vie mua sinne! Herran nimellä! Älä vie mua sinne! Paholainen on vannut sinut nousemaan minua vastaan! Mutta minä pelastan sinun sielusi kadotukselta. Muistutan, miltä helvetin pätsi tuntuu! Ei! Sä et vie mua sinne! Oppi kunnioittamaan minut! Tää saada tää veke ennen kuin Jiri tulee töihin. Mä tajun, miten se Iida edes kehtaa. Tää on sentään mun työpaikka. Oot sä miettinyt, että ehkä Iida puhukin totta? Et sä ei oo tehnyt tota. Ja jos sulla on muut tekemistä kuin puolustella sitä sun idiootti tyttöystävää, niin voit lähteä mennä saman tien. Ekannokin Iida on mun eksä, enkä mä sitä puolustele. Mä astuin koulussa kuulemaan, kun yksi Urpo brassaili, kun se oli jättänyt Moosen vessaan jotain mielenkiintoista luettavaa. Siis mitä joku Urpo teidän koulusta voisi mukaan? Niin. Aivan. Varmaan lukenut Jormoosen nettisivuilta. Tai se oli täällä silloin avajaisissa, kun Iida varasti shown. Vaikka kuinka moni voi siis tietää. No Iida tän kaiken kuitenkin aloitti. Sinä ja minä tää aloitettiin. Iida kertoi totuuden. Ai. Nuori herra koulutehtävien ääressä. Lämmitääkö sullekin lihakeittoa? Mua sun keitot kiinnosta. Ties millä säkin oot ne terästänyt. Mitä sä poika horisit? Sä olit lisännyt viinaa sun eiliseen limuun. Mistä sä tollaista oot saanut päähän? Mä kieltäydyin siitä konjakkiryypystäkin illalla. Helena, sä ehkä pystyt huijaa. Mä tiedän mitä peliä sä pelaat. Maistoin vahingossa siitä sun limupullosta.
Ei mun tarvii kuunnella tuommoista noita vainoa. Mulla on hommat täysin hallinnassa. Ihan kun mä olisin kuullut ton samalla laulu ennenkin. Mä menen nyt jatkaan töitä. Multa meni ruokahalu. Kiitos vaan. Mulle tuli ihan yllätyksenä, että se tallelokaro on tyhjä. Ja niin kuin teillekin. Joo, mä oon kertonut tän 100 kertaa. Eikä Viitamäki tiedä sen enempää. Mä oon ihan ulkona tästä kuviosta. Mä olin siellä pankissa vaan, kun Joonatan pyysi. Ja mistä me edes tiedetään, että entäs te olisitte vienyt ne rahat? Miten te edes keksitte tulla sinne paikan päälle? Koska me ei olla mitään eilisen teeren poikia. Mä annoin sulle se Liisan avaimen ihan tarkoituksella, jotta sä johdattaisit meidät Saaliin luo. Siis sä teet mitä? Se ei nyt kuulu tähän. Sun olisi nyt parasta kertoa alusta alkaen kaikki, mitä sä tiedät pankkiryöstöstä ja Liisa ja Mikael Salosta. Onks tää niinku virallinen poliisikuulustelu nyt? Ei ole, mutta kohta on, jos et sä välittömästi paljasta sun tietojasi. Ja sun menneisyyden huomioon ottaen, niin sä seisot aika hataralla pohjalla. Hei, onko susta vaari ollut jotenkin outo viime aikoina? Miten niin? Musta tuntuu, että sillä on alkoholiongelma. Mistä sä nyt niin päättelet? No näit missä kohdassa oli siellä muuseen avajaisissa? Mulla oli siinä iltana vähän muita huolia. Mutta eikö se ole vähän liioiteltu sanoa, että jollain on alkoholiongelmia yhden kerran perusteella? Kumpa se olisikin vain yhden kerran takia. Kato, kun mä yllätin sen piilopullolta sen työaikana. Sitten illalla se oli vielä lisännyt viinaa sen limupullaan. Miksi sen pitää juoda salaa? No just siksi, että se itekin tietää, että syö liikaa. Tai ehkä se ei vaan halua, että sinä tai Helena kyttätte sen tekemisiin. Eikö sun nyt vaan olisi parempi jättää se rauhaa? En mä halua senkaan riidelläkään. No älä sit riitele. Seppo on tosi hyvä tyyppi. Ja se selkeästi välittää susta. Mun piti säilyttää sitä Mikaelin avantsia asti, kunnes se pääsee vankilasta. Miksei Mikael pitänyt sitä avanta itse? Koska se on vankilassa. Eli Joonatanilla ei ole mitään tekemistä koko pankkiryöstön kanssa. Olit kuitenkin aikeissa varastaa ryöstösaaliin. No mä törmäsin sattumat Liisaan. Ja mulla on ne korvausvaatimukset päällä. En mä vaan voinut jättää sitä tilaisuutta käyttämättä. Siis etkö sä poika yhtään ajatellut? Ryöstää nyt niin vaaralliselta rikolliselta kuin joku Mikael Salo. No mitä silloin enää väliä? Mä oon kuitenkin pankilla avuannosta tai vastaavasta. Eiks niin? Et välttämättä. Ismo on jo pitkään toiminut osana peiteoperaatiota, jonka tarkoituksena on selvittää ryöstösaalin olinpaikka ja Liisan yhteys pankkiryöstöön. No, meikäläinen on poliisin salainen ase. Lähes siis poliisi. Itsekin. Sä oot myös sisäpiirissä. Jos sä autat selvittämään saalin olinpaikan, niin mä voin puolestani auttaa sua. Miten muka? Esimerkiksi unohtamalla sun osallisuutes koko tähän jupakkaan. Okei, sovittu. Mä teen mitä vaan, että mä vältän Posen. Ritva! Päästä ulos! Syntinen paholaisen orja! Sinun puolestasi on kaikki tehty, sinun eteesi on kaikki kannettu! Sinun sielusi puolesta on ruko, mutta sinä valitsit mieluummin helvetin kiinastulen! Ole jo hiljaa! Minä en ole tehnyt mitään muuta kuin kasvattanut perhettä Herran totuuden mukaan.
viettomia lapsia. Uuden testamentin Efesolaiskirjeessä sanotaan, kasvattakaa lapsianne Herran kurissa ja nuhteessa. Olinpas pieni tyttö silloin. Olisin kaivannut isää, joka olisi antanut mulle turvaa ja suojaa. Sen sijaan mä sain sut. Sä teit mun elämästä yhtä helvettiä. Mä näin sut vuosikausia painaisia, jotka on hellittänyt mut viime aikoina. Ja sit sä tulit takas! Sä tulit takas piinaamaan mua! Sä valehtelit mulle, että mun äiti on kuolemansairas. Minä, Ossi eikä Junior, me ei haluta olla sunkaan enää missään tekemisissä. Kuulit sä? Hei. Mitä on tapahtunut? Ootko kunnossa? Sä voit tulla ulos. Mä en oo niinku sinä. Mä en vois koskaan vangita ketään. Nyt me voidaan mennä kotiin. Siis mä sain jynssätä sitä peiliä ihan tajuttoman kauan, ennen kuin mä sain sen puhtaaksi. No toivotaan, että ne teinit keksii kohta jotain muut jorruttavaa. No vähän mua hävettää silti. Mieti, jos Jirikin tajuu, millaista mainetta mä tuon sen kahvilalle. No kansi varmaan käydä tsekkaan ne Moose-sivut, ettei sinne ole tullut mitään uusia herjauksia. Mä käyn. Ei täällä ole mitään uutta onneksi. Sä sait sen veke ehkä Moosen sivuilta, mutta et muilta foorumeilta. Mitä sä selität? Mä ajattelin, että sua kiinnostaisi nähdä, mitä susta sanotaan netissä. Kai sä vihdoin tajut, että se Moosen vessan kirjoittaja saattaa olla ihan kuka vaan. Sun painajanne ei ole edes vielä alkanut. Tulisit meidän mukaan. Tää ei ole hyvä paikka enää. Kukaan normaali ihminen ei valehtele lapselleen, että äiti on kuolemansairas. Tai lukitse tulikuman pannuhuoneeseen. Mä tiedän, että ulkopuolella on erilaiset säännöt kuin täällä yhteisössä. Mutta mä haluan silti jäädä. Mä en vaan ymmärrä, minkä takia sä oot jäänyt tänne isän terrorisoitavaksi, kun sä voisit elää vapaana normaalissa maailmassa. Mä kuulun tänne ja mä rakastan äitiä. Isääkin, vaikka se joskus on ankara. Miettisit nyt vielä. Mä oon päätökseni tehnyt. Ritva rakas, tää on mun koti. No en mä voi sua pakottaakaan. Mä välitän susta ja sun perheestä, mutta mun elämä ei ole Helsingissä. Ehkä mä vielä joku päivä saan luvan taas tulla vierailemaan teidän luona. Ainakin meidän puolesta. Pidä huolta, sisko. Sä myös. Eli Antti haluaa, että selvität Liisalta, missä se ryöstösaalis on. Ei ole kyllä kauhean fiksu suostua tähän operaatioon. Miten niin? Hei. Liisa saa saman tien raiverit, jos se kuulee, että mä oon pöllynyt se ave, mä yrittänyt viedä se koko potin. No aika nihkeä tilanne, pakko myöntää. Mutta mitä jos Liisa itse vienyt ne rahat? Mä oon pitänyt tätä koko ajan mun lähelläni. Ei Liisa ikinä uskaltaisi viedä mitään Mikaelit. Se menee ihan lukkoon, kun edes kuulee sen nimen. Ehkä on sit vaan parempi tehdä, mitä Antti sanoo.
Tai voitaisiin mennä Kyttikselle ja katsoa, mitä mieltä ne on. Ei olekaan ihan hoidokkaat vaihtoehdot mullakaan. No ei niin. Vaari, hei! Vaari, oota! No moi, haluaisin tehdä ilmoituksen rattijuopasta. Tässä 16 eri keskustelupalstaa. Niissä kaikissa sanotaan, että Mooses on teineen jahtava tarjoilija. Ei vitsi, nämä jutut menee ihan yli. Täällä lukee, että sä oot houkutellut alaikäisiä Mooseen ilmaisen viinan avulla. Leppi, tossa ei ole mitään hauskaa. Voi ei. Tää lukee sun nimi. Mitä? Siis nyt tää menee ihan sairaaksi. Mua tekis mieli nostaa joku kunnianloukkaussyyte. Sitten ne varmaan olisi kiinnostunut Janne ja mun tekemisistäkin. Pakkohan mun on nyt jotain tehdä ennen kuin Moosen maine on mennyttä. Mä omasta puhumattakaan. No hei, otetaan yhteyttä niihin ylläpitäjiin. No vähän siinä on kauhea homma. Mä autan sua. Noniin, aloitetaan heti. No kai tässä on muutkaan vaihtoehtoa. Hyvää matkaa sinulle, pikkunen mies. Ja Jumala olkoon sinun kanssasi. Ossi, oli oikein mukava tutustua. Pidätä sinä hyvää huolta perheestäsi. Joo, totta kai pidän. Ja hyvää matkaa sinulle, tyttö rakas. Kaikkea hyvää teille. Ja tulettehan te pian uudestaan käymään. Katsotaan nyt. Ja kiitoksia pullista. Mukava saada kaupungissakin tuoretta nisua pöytään. Ei kestä kiittää. Ilollahan minä niitä leivoin. Eiköhän me Sindi sitten lähetä, ettei Outsei hermostu. Matleena muistat, että sä oot aina tervetullut meidän luokse Helsinkiin. Matleena on hyvä täällä. Vai mitä? Kyllä iso. Hei sitten. Hyvästi, Ritva. Ja ole hyvä. Kiitos. Moi. Mitäs sulle saisi olla? Hetki sun aikaa. Jos sä et jankuttaa siitä sun ehdotuksesta, niin voit poistua saman tien. Mistä kumpikaan ei koske tallelokero ilman Mikaelia? Piste. Se on ehkä vähän myöhäistä. Onks tää mun? Sä oot varastanut tän multa. En oo. Ja vaikka olisinkin, niin se nyt on sun pieni murheesi. Mä kävin tallelokerolla. Se oli tyhjä. Se loppuu. Hei joo, hevosella heiniä, se syypii tallista seiniä. Oho. Poliisi. Polichai. Päivää. Päivää. Pitkä puhallus tähän, kiitos. Pitkä puhallus.